Nyt tulee se palkinto, jota me odottelemme. Lotta Brykkäri, 800 metrin suomalaisjuoksija, johdattelee palkittavat kolme maailman parasta keihäsmiestä. Olen sitä mieltä vakaasti. Tässä marssii, pettynein heistä marssii varmasti ensimmäisenä. Mies, jolle tämän piti olla helppoa, mutta se ei sitä sitten kuitenkaan ollut. Luultavasti Tukholmassa sattunut olkapäävamma sotki tekniikan. Kyllä Hannukin oli heittomies parhaimmillaan. Muistan, kun hän metsästi maailmanennätystä. Siinä ei maailmanennätystä tullut, mutta se vapisi monen monta kertaa. Ja tässä Euroopan mestari. Steve Backley, onnellinen, kuten haastattelussa itsekin totesi. 85-20. Ja mestaruuden arvoisesti mies oli metrikaupalla muita edellä. 2,30 metriä tuli eroa hopeamitalistiin. Joka kohta nousee korokkeelle, eikä esittelyjä kaipaa tämä Tohmajärven karhu Suomen keihäsmaineen yksinäinen pelastaja tällä kertaa. Jopa muikea hymy Seppo Rädyn huulilla. Hienoa. Seppo on tehnyt loistavan paluun. Ja kolmas mies, maailmanmestari hänkin, lisäksi olympiavoittaja. Jan Zeletny. Zeletny, kun Rädyn oli 82-90. Hannu Siitonen. Ja kukat. Ei halauksia tällä kertaa. Ja kuningattaren hymni kuuluu kohta. Olisimme tietysti mielellämme kuulleet maamme laulun, mutta tämäkin on hieno päätös tälle upealle keihäsillalle täyden stadionin edessä. Ja kun nämä miehet hymninsä kuuntelevat, sen jälkeen olemmekin valmiit siirtymään studioon ja kiittelemään täältä selostusta. Thank you very much.